Niin, tässä on tämmöinen tyypillinen taloyhtiön asukkaan ilmoitus siitä, että kellarikomerosta tulee makeaa tuoksua ja epämääräistä porukkaa liikkuu. Me ollaan tämän vihjeen perusteella nyt tultu tänne erään taloyhtiön tiloihin ja katsotaan mitä löytyy. Tällainen yleistila, tää on vuokrattu yksityishenkilölle. Ja täällä heti sisään tulossa tuoksuu ja voimakas marihuana tuoksu. Tää on hyvin tyypillistä kaupunkiolosuhteissa, että jos joku haluaa viljellä jotain, niin rakennetaan tällaisiin tiloihin. Kuivauskaan. No, täällä on näköjään pistokkaita, eli näistä kasvatetaan sitten isompaa kannabiskasvia. Niin tuolta paistaa valo tuolta nurkasta. Eli tähän on selkeästi rakennettu joku välitila seinä. Tänne oli rakennettu sellainen erillinen väliseinä, jossa ei ollut mitään ovea, vaan piti ottaa muutamia ruuveja irti, että saatiin yksi levy pois ja sen takaa paljastui semmoinen 10 kasvin kannabisviljelmä. Kasvit, jotka olivat ihan metristä lähes 2 metrisiin, että hyvin hoidettuja ja sitten muutamia pistokkaita, että hyvin tämmöinen tyypillinen kaupunkiviljelmä. Kukka on tulossa, eli tässähän tämä arvokkain osa on sitten aikanaan, kun tämä kukkii ja tämä kuivatetaan ja myydään. Tästä saa jo toistakymmentä euroa grammalta sitten kun tätä myy. Sen jälkeen kun me oltiin päästy tähän ikään kuin tähän yleiseen varastotilaan, niin me ehditty kun juuri tätä etsintää aloittaa, niin yksi nuorukainen pilkkisti tuosta päätyönsä tuosta ovesta läpi ja otettiin tarkastukseen ja kävi ilmi, että hän olikin tämän tilan vuokrannut ja repussa oli jo kuivattua kannabista ja taisi olla jotain jauhettakin, jolloin me sitten otettiin poika kiinni ja tilattiin virkapartio kuljettamaan Pasilaan. Nyt me ruvetaan niittämään tätä, eli me otetaan nämä pois ja nämä sähköosat ja niin näähän menee rikoksen hyötynä hävitettäväksi, mutta nyt me tehdään silleen, että napataan nämä taimet mukaan ja katsotaan sitten kuinka paljon tätä elektroniikkaa otetaan matkaa. Nyt ensin ne viedään tuonne meidän poliisilaitokselle, jossa ne kirjataan ja takavarikoidaan ja sen jälkeen sitten meidän tutkintasihteeri toimittaa ne huomenna tuonne keskusrikospoliisin rikoslaboratorioon, jossa ne vielä annetaan tarkemmat analyysit, mitä ne on ja ehkä vielä tuo THC-pitoisuuskin. Siinä se on, näitä tulee vuosittain, ei ihan tarkkaan mutta todennäköisesti semmoinen 100 viljelmää Helsingissä vuodessa, lähestulkoon joka toinen päivä. Monesti ihmetyttää, etteivät oikeisiin hommiin ryhdy, koska ne hyvin ovat saaneet suljetussa tilassa kukinnot kasvamaan. Että jos kannabikseen tulee kukka, niin silloin täytyy sanoa, että puutarhuri on tehnyt hommansa niin siinä suhteessa hyvin ainoa, tietenkin, että se on Suomessa laitonta. Vaikka tämä itse viljelmä ei haisiskaan tai tuoksuisi, miten nyt käytetäänkin, niin miltään, niin sitten monesti tämä koepaukut kuivatuksen jälkeen vedetään siinä samassa tilassa ja se herättää sitten naapurin huomioon.